Päivää vaan kaikille. Se olisi taas aika jatkaa Parta-Aravan seikkailuja. Katoa mitä tällä kertaa on haastetaan vastassa. Joo, sinne saattaa liittyä kylmyyttä. Tai joku voisi sanoa kylmyyden ikuisuus, niin kuin erästä lempiyhtyettäni lainatakseni. Iron of Gold, kylmyyden ikuisuus. Joku saattaa tietää, mikä bändi on kyseessä ja joku ei, mutta ei se mitään. Erittäin hieno bändi, kotimaista laatusoitantaa. Joo, ei mitään. Lähdetään katsoa, että mitä siellä tapahtuu, kun haasteita vastassa, kun ketju viilaukset osunut kohilleen vai justiinsa aika melkein. Että kyllä siitä taas jotain pientä kivaa. Ja lyhtymatkassa. Se on aina hyvä olla näin aamusta, kun lähtee. Lyhtymatka. Oh yeah.
Ei sitä usko, kuinka kauan sä kestät se lämpi. Ketju, että se pikkusen otti liikaa, kun on pienitehoinen saha ja muutenkin, niin se ei tykkää olla liian otillaan. Se ottaa kyllä, niin sitten se menee kyllä iloon, varsinkin tietysti tyveistä. Puut kuu aina vähän, kun teet kaatosahaus tonne tyvelle, niin se on niin kuin aina vähän kihmuraa, sitten muutenkin se puu siellä, niin se vaikuttaa pikkusahas hyvin paljon. Että semmoista oli siinä pientä pimeässä sahaamista, en tiedä sitten pimeä ukkokin, niin voi sitä pimeissäkin sahata. Aika vähän tulee sahattu pimeissä. Joskus ottavalon kanssa kyllä sahaillaan, mutta kipeily aika vähän tehdään pimeissä. Pimeissä tehdään kipeily vaan oikeastaan sitten niin kuin äärimmäisissä. Niin kuin, että jos erinäisistä syistä, jos on joku äärimmäinen kiire tai sitten joku hätäkeissi tai joku, että keikkaa pukkaa, mistä näistä tietää, mutta ei se mitään, niin siitä lähdetään liikenteeseen, että näin se meni ja siitä selvittiin. Puut nurin ja hurlumpsis ja muuta. Ja siinä on kyllä niinku puolen vähän lihavalla sahalla, mutta se on tehty, että sillä on yritetty tehdä, että sillä menee paksumpaakin sitten pystyt vetämään. Taas jos vetää laihalle, niin menee kyllä karsinat, menee kun kusilumeen juoksee pikkuokset, mutta sitten taas pistät koko laippan pittuelta, niin sitten se hytyy ihan totaalisesti tommonen pikkusaha. Se on vähän semmoista pelaamista se säätöhommien kanssa, mutta ei mitään, siitä hei, pistä
peukkuu kommenttiin tilaukseen, niin katsellaan taas lisää jatkoa. Ei mitään, rock and roll, oh yeah.